ääniolot jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. Se on paha. Nyt on perjantai. Mennään ulos syömään. Itse asiassa usein. Ja niiden vuoksi en muista aivan kaikki. Yksitte kysy äidiltäni tai ystäviltäni. Missä lailla kuljen kuskin pienet katalaa. Sen koira jää vahtiin. Se syö vaan raakalia. Älä yritä taputella. Onko sillä niin? Hannibal. Luoja auta, pidät kurissa. Oletko varma, että voi auttaa? Kuulen, että tämä on jo pilalla. Luoja auta, laita tutistaa. Pidän mieli kirkkaana, jo taita puhtaana. Mikäs tuo? Se on valvontakamera, mutta se ei toimi. Saatatte esimerkiksi olla ulkomaalainen. Puhun kai suomea. Teikäläiset oppivat nopeasti.